Jollain on ikävä tapa, että poistaa mätsi seuraavana aamuna tai jätetään tulematta treffeillä, vaikka on sovittu ja ilman, että ilmoitetaan etukäteen, joka ei ollenkaan tai joko ei ollenkaan ilmoiteta tai sitten jälkikäteen, mutta harvoin. Joo, se on tosi ikävää. Siis, äh, mä oon ymmärtänyt, mulla ei, ihan hirveän paljon kokemusta äh, Tinderistä. Siis sillä, että on sen käytöstä. Uh, mutta tässäkin tapauksessa, missä mulla on treffit, niin oikeastaan se ei ollut sinällään, sinällään Tinderin kautta suoraan, että et taas näköjään oikea elämä oli parempi, mutta uh, mä oon vaan kuullut tätä, että tätä ghostaamista tapahtuu aika paljon, se on tietenkin huono asia itsessään. Toki riippuu millä tavalla. että et mun mielestä jos keskustelu on alkanut ja sun aloitusrepliikki ei välttämättä vastata, niin mun mielestä ehkä sinällään ihan ok. Tai se kannattaa mun mielestä jo hyväksyä. Mutta se, ettei treffeille ilmo, ilmo tai niinku ilmaannuta vaikka sovittu tai tämän tyyppistä, sitä ei kommunikoida, se on tietenkin paljon paskempi paskempi asia itsessään, mutta sit siinäkin voi olla, sen voi huomata sitten hyvin, että okei, okay, no tosi kiva, että mun ei tarvinnut turhaa mennä treffeille tämmöisen ihmisen kanssa, jonka kanssa mä varmasti niin haluaisin valita semmoista ihmistä. Että mä usko, että haluaisin valita semmoisen ihmisen, joka vaan yhtäkkiä koostaa treffeiltä. ellei siinä toki ollut joku, että niiden bummoja ja auto alle tai jotain tällaista. Mutta siis se säästää teiltä ihan helvetesti aikaa, että se voi sinällään, tai toksist on positiivista, se voi ottaa vaikeasti positiivisen asian. Totta kai sehän harmittaa, koska siinä on lainannut odotuksia ja sitten se ei tapahdukaan, mutta sitten vaan hyväksyä, että okei tämä harmittaa, mutta sitten on sille, ja, ja, toisaalta myös ihan hyvä asia. Jumalan siunausta katsojille ja juontajalle. Kiitos.